Moi! Hei vaan, hei! Eli siis, mä teen tänään siis, LPS-kisu tuli vaan kuokkimaan tähän videoon, mutta siis, mä teen tänään petseille värikynän. Ja tähän sä tarvitset grillitikun, tussin, mattopuukon tai puukon ihan muuten. Leikkaa ensin grillitikusta sopivan pituinen pätkä. Kun sä oot saanut leikattua pätkän tästä, niin rupeat veistämään toista päätä teräväksi. Sitten kun sä oot tyytyväinen siihen, että kuinka terävä se on, niin ota tussi. Mulla on nyt tässä sininen tussi. Ja värität tästä ihan niin kuin kynästä on se kärki. Niin värität tämän tästä. Niin pitkälle kuin niitä haluat, mutta mä värittän nyt ton verran. Ehkä vähän enemmän kuin vielä. Sitten värität tämän myös samalla tavalla. Eli nyt mä sain sen väritettyä ja sitten tuli tällainen. Jätä siihen toi vaalea kohta, jotta sä saat, että se näyttää kynältä, aidolta kynältä. Ja joo, ei mulla nyt muuta ja toivottavasti piditte tästä ohjeesta ja silleen. Mutta ei tässä nyt muuta kuin seuraavaan videoon. Moi moi!